Moikka! Me ollaan nyt lasten kanssa viettämässä torstai-iltapäivää metsässä. Ja tämä on ollut ihanan virkistävää ja piristävää. Meillä on täällä tämmönen pienen pieni puro. Jossa on noita vesiputouksia. Ja nyt viime yönä justiin satoni. Tässä virtaa kivasti vesi. Tää on aivan mahtava ja tää on ehkä tän viikon kohokohta. Jouluvalmistelut saa jäädä aina, kun on mahdollisuus lähteä metsään. Se on ehkä yksi mun motto. No ei ehkä ihan joka päivä, mutta joo. Nyt oli päivä, jolloin me tarvittiin sitä, että me voidaan laittaa kuravaatteet päälle ja päästä läträn vedessä ja juoksemaan. Ja mulla on mun juuri valmistunut Vertices United päällä. Ja viime talvena tuolle Kerttuvilan Maritalle testineulama pipo päässä. Sen verran on jo talvi. Mut nyt mun pitää jatkaa matkaa. Nyt mun pitää lähteä ja jatkaa matkaa näiden lasten kanssa ja kyselemään. Moikka! Ja oikein ihanaa joulua! Nyt mä uskallan näyttää nämä viimeisetkin jutut, mitä mä oon lähettänyt paketissa. Eli mä lähetin yhdelle mun ystävälle tämmösen mun tekemän lankakulhon. Ei ollenkaan täydellinen. Ja tässä huomaatte, kuinka lasitus tekee tepposet. Eli näitten piti mun mielikuvissa lähteä leviämään ja valumaan joka suuntaan. Ja ne ei ole tehnyt sitä ollenkaan. Mua harmittaa. Mut hei, elämä on. Mä teen sit uuden joku kerta hänelle, ehkä vähän isomman. Mut tämmönen lähtee sinne, tälle lankakulhon. Mutta tosissaan lasitus ei ole ihan sitä, mitä mä hain. Mutta mulla ei nyt oikea aikaa tehdä sitä uusiksi. Ja sitten mun lähtee toiselle ystävälle. Lähtee tällaiset kahvikupit. Joo. Huomatkaa vähän enemmän lasitetta, missä juoksettuu noin versus tämä käsin tehty. Mutta nämä on kivan kokoiset, näihin mahtuu sitten vähän enemmän juotavaa ja sitten he voi siellä kippistellä klökiä, jouluklökiä. Katsotaan, mitä mieltä he on sitten. Tai kuskinpa ne uskaltaa mulle mitään sanoa. Mut joo. Mun ompelukset ei ole ihan vielä valmiina, vaikka pakettiin pitäisi nekin saada tässä ihan hetkenä minä hyvänsä. Mä siis kuvaan tätä jo marraskuussa. Tää on hassua kokea tämmönen jouluhyörinä jo näin ajoissa. Mähän en oo aiemmin tehnyt tämmöstä jouluhyörimistä näin suuresti, mutta kerta se ensimmäinenkin. Siis näin ulkomailla asuessa, kyllähän mä Suomessa pyörin ja tykkään. Joulumarkkinat on ihanoit ja mä tykkään siitä tunnelmasta, mä tykkään jouluvaloista ja pimeydestä ja kylmyydestäkin. Niin nyt tää on vähän ollut outoa fiilistellä tätä joulua näin aikaisin. Mutta joo. Mä toivon, että sulla on ollut oikein ihana jouluodotus. Ja mä toivon, että sä oot päässyt rauhoittumaan ja laskeutumaan siihen joulun tunnelmaan.
se on mulle ainakin se tärkein juttu. Ihmisten ja rakkaiden muistaminen ja sitten se rauha. Ihan kuten meidän lämmitys oli synnärtynyt ja kuullut mun sanat, nyt se ainakin rauhoittuu. Mä jatkan tätä mun omaa touhua tässä. Ja voikaa hyvin ja nauttikaa olostanne ja nauttikaa joulusta. Oikein hyvää joulua.